Nyt on paketti purettu. Siis se olisi ihan kiva tietää, että mikä helvetin laite tämä edes on. No tuohan se on. Siinä on taas ihan hyvää läjää. Pulttia ja prikkaa ja kaikki. Pitäisköhän mun länkyttää näissä jotain paskaa vai olla turpa kiinni? Valmis. Tuukkahakke. Laitetaan lakupiippu paikalle. Seuraava potilas. Täydellistä. Joo, en sano mitään. Älä aina vaan rakenna. Perkele. Rakenna. Tällä tässä tilanteessa on mitään. No niin, ja harpais rokki soimaan. Perkele. Perkele. No niin, laitetaan johteet vaikka seuraavaksi. Ne ei rupea vituuttamaan heti aamusta. Äsken etin noita, en löytänyt. Nyt löytyy. Ai. Nälkä. Se on hänessä.